muissa lajeissa ruvettiin käyttää mikrofoneja kommunikoinnissa, niin jääkiekon SM-liigassakin mietittiin sitä, että miten me avustetaan 4 tuomarin järjestelmässä, eli 2 päätuomaria pystyisi kommunikoimaan paremmin. Ja tarkoitus oli se, että tuomareiden ei tarvitse enää luistella pitkin kenttää keskustellakseen toisten kanssa, vaan pystyy mikrofonien välityksellä hallitsemaan kaukaloa ja sen tapahtumia. Kaveri pystyy auttamaan järjestelmän avulla hyvin kollegaa, että oliko esimerkiksi kiekko, mikä osui pelaajan naamaan vai mitä siinä tapahtui. Ja sen lisäksi saadaan tietoa myös kaverin puheesta valmentajien kanssa, pelaajapenkin kanssa, jonkun pelaajan kanssa, mitä hän haluaa viestittää sinne, että viivyttääkö tämä joukkue nyt vaikka vaihtoja, niin tieto tulee saman tien myös toisen kollegan korvaan. No eniten tämä on tuonut tämä otteluvalvonta tietysti sitä, että päästään paremmin tuonne pelin sisään mukaan, eli kuullaan mitä tuolla kaukalossa tuomarit juttelee keskenään, mitä ne juttelee pelaajille, mitä ne puhuu vaihtoaitio. Sitä kautta niin ollaan paremmin kartalla myös tämän ylähyllyllä. Ennen kaikkea tämä on sitä pelin aistimista tuo lisää tähän otteluvalvojan toimintaan. Yleisin kysymys on totta kai se, että maalin jälkeen, ketkä oli niitä syöttäjiä, että saadaan syöttäjät varmasti oikein. Jääkiekossa halli on täynnä ääntä, melua ja tuomarit puhuvat toisilleen enemmän kuin esimerkiksi jalkapallossa. Laitteiston tärkein tehtävä on suodattaa ulkopuoliset äänet pois ja saada tuomareiden ääni kuulumaan toisilleen selkeästi. Tämä on teknisesti isoin haaste. Kiitos Kaukolle siitä, että tämä laite on ollut erittäin toimiva ja siellä on ollut asiantuntevaa palvelua. Kun on erotuomaritausta, niin meillä ei ole mennyt ollenkaan tähän erotuomaritoiminnan opettamiseen ja ymmärtämiseen yhtään turhaa aikaa.